that we together can see world as it is. Without barrier, without shelter, time has come, world is as it is. Mä en ole myöskään voinut hyvin. Sä varmaan tiedät minkä takia. Tai voit arvata. Mä nyt tulin puhua siitä suoraan sitten. Se mitä sä teit mulle silloin joskus kauan sitten. Se ei ole lapselle hyväksi. Kyllä sä tiedät. Nyt mä oon vasta pystynyt puhua siitä. On mennyt se tässä näin kauan aikaa. Ei mulle ole todellakaan. Mä yritin 2 kuukautta sitten itsemurhaa. Mulle tulee sellaisia pahoja oloja. Ei se ole todellakaan kadonnut. Ja nyt mä vasta tajusin, että mun täytyy puhua siitä. Semmoset ihmiset, jotka tekee sellaista, niin valittee semmoset, jotka ei puhu siitä. Kyllä sä sen tiedät. Kyllä se on noin asiat tiedät varmasti. Mä olin 5 viikkoa sairaalassa. Se on, kuulemma sitten oli toinenkin asia, että kun mä kiusattiin koulussa. Niin sen takia pienistä asioista voi tulla nykyään niin paha olo, että...
Sehän jatkui vielä pitkään. Silloin aina kun mä tulin kylään, niin se hivelit mun rintoja. Ja se oli kyllä kauheeta. Mutta kun mä en pystynyt sitä puhumaan. Mutta kyllä mä aika yksityiskohtaisesti muistan muuten ihan kaikki. Ne sanoi mulle siellä sairaalassa, että just sen takia, plus sitten se koulukiusaaminen yhtä lailla, niin niiden asioiden takia mulla on kehitys pysähtynyt, että mä en pysty puolustautumaan. Melkein, mutta et ihan. Väkisin se oli siinä, että sä käytit hyväksesi niitä tilanteita, että mä en päässyt pakoon, kuten aina kun mä tulin tänne kylään. Normaalisti se tapahtuu juuri tähän tapaan. Ja kaikista törkeimmätkin. Tämäkin oli jo törkeä, jos en sitä et ole ajatellut, mutta se täyttää törkeän tunnusmerkit. Mä olin 5 vanha silloin. Siitä on kuviakin siitä kesästä. Tajusitko sä missään vaiheessa tehdä väärin? Tajusitko sä missään vaiheessa, että sä teit väärin? Viiden vanhoilla kuuluu normaaliin kehitykseen se, että ne leikkii leikkejä, tämmöisiä leikkejä. Mutta se on täysin aikuisen vastuulla, että mitä tapahtuu. Aikuisen vastuu on aina, kun on lapsista kysymys. Mutta mä en voinut kehittyä tavallisena lapsena, mutta on viety lapsuus siltä osin. Lapsia suojellaan noilta asioilta normaalisti. Se olisi ollut ehkä parempi. Naiset on aikuisia. Ne on vastuussa itsestään, mutta lapsi ei voi olla. Pedofiili toimii, niin kai sä tiedät, että sä oot pedofiili. Saunamökissä otit pehkeesi esille ja sanoit mulle, että pistetään toi sinne. Silloin mä juoksin karkuun. Se mulla on tarkka mielikuva siitä ja sitä sä et voi kieltää. Oltiin saunassa. Saunan jälkeen. Sulla oli kylpytakki päällä ja sä olit muuten alasti ja otit mut väkisin syliin. Siinä kohtaa mä sanoin, että sä oot tehnyt myös väkisin. Koska mä en olisi siinä halunnut olla. Ja sä sanoit, että oot tässä nyt vaan, ja silti mä pyristelin sitä pois, mutta sitä mä en muista, miten sä sait mut sitten siihen sänkyyn, koska en mä siinä aluksi ainakaan ollut väkisin. Minä oon nähnyt sun vehkeeseen, että se mielikuva ei kato edes 5-vuotiaan päästä, koska se oli niin omituista. En mä sitä ymmärtänyt yhtään silloin, mitä se tarkoitti. Tajusin, että se mun oli päästävä sitä pois, ja sen jälkeen mitään sellaista tilannetta ei enää tullutkaan, paitsi ne, että kun mä tulin tänne kylään, niin joka ikisen kerta mun vanhempien silmien edessä sä hivelit mun rintoja aina. Nämä mielikuvat mulla on hyvin tarkkaa. Vähältä oli, ettei kuukausi sitten vietetty mun hautajaisia.
Sun syy siinä oli myös koulukiusaaminen, ne molemmat. En mä pistä sun syyksi sitä, en mä tullut sua syyttämään tänne, mä vaan tulin puhumaan, koska se helpottaa, kun sen asian saa puhuttua. Mä en missään tapauksessa syytä, se koulukiusaaminen oli ihan yhtä paha juttu mulle. Toivottavasti nyt en mä vielä tiedä. Ja sä toimit niin peräsuunnin toimin just samalla, että saa näitä edellytyksiä ja löytyy paljon. Nyt on kauheita tapauksia olemassa. Mä olen säästynyt kaikista pahimmalta. Se mitä äiti, kun mä äidille isälle kerroin tästä asiasta, niin oli todella vihaisia, että mä olin lapsena jo kertonut. Ajattele, minkälainen sun elämässä olisi ollut, jos mä olisin kertonut sen lapsena jo. Se lienee pahinta mahdollista, mitä voi joutua antamaan anteeksi. Se on yleensä asettaa kaikki muut ihmiset perheessäni niin aika suureen häpeeseen. Ja silloin voi pyytää anteeksi, jos kieltä. Mutta mä en ole yhtäkään sanaa paisutellut, en yhtäkään asiaa. Tai vasta mä voin unohtaa jotakin. Mutta sen jälkeen, sen 5-vuotiaan jälkeen, se jatkui vielä 10 vuotta. Mä muistan, että rippikouluun se päätyi sitten, että sen jälkeen sä et enää aina kun tuli kylään, niin sitten hivellyi rintoja. Joo, mutta tällä kiellä, älä... Ei joudu, ei todellakaan joudu, ei missään tapauksessa joudu. Kukaan muu mun elämässä ei koskaan tehnyt lapsen. Eikä edes aikuisen. Jos sä todellakin haluat niin anteeksi pyytää, niin älä kiellä mitänsä. Ja silloin kun lapsen kehitystä häiritään, niin ne menee semmoiseen muistiin, jota ei pysty edes niin kuin itse käsittelemään. Asia muistaa kyllä, mutta sitten vaan jos se on pahana hetkenä, se tulee esille, kuten mulla sitten. Ei jaksa elää sitten, kun ei kaikki mene hyvin. Sairaalassa se vaati muuta todella paljon. Mä menisin tulla hulluksi, kun mä lopulta päätin, että nyt mä kerron sen asian, että mä en enää pidä sitä sisällään.